Pysy reitillä, kohti määränpäätäsi ja entistä miellyttävämpää ajomatkaa Pioneerin AVIC F920BT:n kanssa. Sen lisäksi, että tämän monitoimijärjestelmän avulla pääset perille, käytettävissäsi on täydellinen valikoima navigointi, viestintä ja viihdetoimintoja koko matkan ajan. Laitteen 4 gigatavun flashmuistiin on tallennettu koko Euroopan karttatiedot. Seuraa 6,1 tuuman WVGA kosketusnäyttöä ja sinua opastetaan ideaalireittiä pitkin käännöskäännökseltä kohti määränpäätä. Lisää omia reittipisteitäsi Navgate Feeds PC-ohjelmiston avulla. Järjestelmän liikennetiedotuskanavan vastaanotin varoittaa sinua matkasi varrella olevista ruuhkista ja onnettomuuksista. Smartphone-puhelintasikin varten on erityisiä Navgate Feeds-syöttötietoja. Löydät tämän mobiilisovelluksen avulla paikkoja internetistä tai puhelimeesi tallennettujen paikkamerkittyjen kuvien avulla. Tahdistettuna Navgate-järjestelmälläsi Bluetoothin avulla ne ovat käytettävissä suorimman reitin hakuun. Liitä USB-laite tai liuuta korttipaikkaan SD-mikromuistikortti halutessasi soittaa musiikkia ja katsoa videoita. Järjestelmä toistaa myös CD- ja DVD-levyjä. Lisää valinnaisena lisävarusteena saatava Pioneer CD-IU50V USB iPod-kaapeli ja pääset nauttimaan kannettavan soittimeesi tallennetuista tiedostoista. Voit myös striimata videoita Video Direct Control-toiminnon ansiosta. Luo automaattisesti omaa tunnelmaasi vastaavia soittolistoja pc -hen liitettävän Music Sphere iTunes PC-ohjelmiston avulla. 3D AV-käyttöliittymän ansiosta on todella helppoa luoda dynaamisia pikavalintoja kaikkiin sisäänrakennettuihin tai liitettäviin medialähteisiin. Käyttö ei voisi olla tätä helpompaa, ja pian näytölläsi esitetään albumitaidetta ja audioraidat. Langattoman Bluetooth-teknologian avulla pysyt yhteydessä matkasi aikana. Käytä sisäänrakennettua Parrot Bluetooth-moduulia Bluetooth-yhteensopivan MP3-soittimen tai matkapuhelimen kanssa halutessasi striimata ääntä autosi kaiuttimiin. Tai puhua soittajien kanssa turvallisesti handsfree-mikrofonin kautta. Erityinen ekoajotoiminto jopa valvoo ympäristövaikutustasi ja näyttää, kuinka voisit ajaa vihreämmin. Lisäksi saat maksutta turvakamerapäivitykset yhden vuoden ajan rekisteröidessäsi tuotteen Pioneerin verkkosivustolla. Älykäs, monipuolinen ja käyttäjäystävällinen. Pioneer Avik F920BT. Etsi, puhu, soita. Navgatein avulla se on todella helppoa. Halutessasi lisätietoa Pioneer Avic f 920 BTstä, sen yhteensopivuudesta omaan autoosi ja rekisteröidäksesi sen online, käy sitä käsittelevillä sivuilla Pioneerin verkkosivustolla.